niin, Antsa, eli Aatu, eli Anni. Joo. Tota, nyt on me sanotaan, että töräytelty, mutta mä oon saanut niin paljon tätä töräytyssanaa nyt, että nyt on päristelty tämä viikko läpi melkein huomista vaille valmis. Ja nyt tuntemuksia vähän nyt tänään täältä Kaustisen keskuskoululta kautta tuntemuksia yleisesti tästä viikosta, niin miltä on maistunut? Ruusulta vai Hapankaalilta? No mä sanoisin, että tänään ja eilen oli kyllä mun lempipäivät molemmat täällä Kaustisilla, että musiikkilukiolla lukiolaisten kanssa meni niin kivasti. Oli tosi semmosia inspiroivia, sitä me ollaan käytetty monesti tällä viikolla sitä sanaa. Sieltä tuli niin hyviä keskusteluja ja tänään sitten että yläkoululaisten kanssa niin tosi kivasti oli. Mä tykkäsin, kun oli vähän pienemmät ryhmäkoot ja tuli kans tosi mukavia ryhmiä ja tuli keskustelua ja hyvä meininki. On. Mistä sä oot inspiroitunut? No en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä inspiroiduin eilen vähän kaikesta, mitä ne sanoo, kun keskustelua syntyi. Ja vähän vastaväitteitä keskenään ja semmoinen jatkuva keskustelu, että ei tarvinnut lypsää mitään vastauksia ikinä mihinkään. Se oli kieltämättä hauskaa eilen, kun niiltä tuli vähän keskinäistäkin semmoista hyvässä hengissä olevaa väittelyä, jos sitten avarsit onnäköisesti mielipiteitä. Joo, huomasi, että niin rupesi ajatuksia niilläkin tulemaan, että jos ne olivat ensin jotain mieltä, niin saattavasti kuitenkin huomata sen toisen puolen, että niin, voihan se olla näinkin. Ja niin se eteni. Jep, me laitetaan Matsdan nosta lautaa ja siirrytään seuraavaksi yöksi Kannukseen. Jeps. Jeps.